Oikein hyvää päivää katsojat. Tänään me arvaillaan vähän näitä primeja ja mennään videon pariin. Noniin, siis nyt Nikke kaataa jotain noista primeista ja mun pitäisi siis arvata. Mä oon maistanut siis kaikkia noita primeja, mitkä oli tossa äsken tossa alkuklipissä. Mut siis, ja sitten Nikke ei ole maistanut Metamuunia eikä sitä oranssia. Niin, se on vähän epistä. Niin, mut sä voit maistaa tossa äsken. Tai siis jos sä haluut. En mä halua. No joo. Tälleen. Ei mitään arvoa. No. No niin, eka maku. Ja eiku tossa on alla se pullo, niin mä oon tälleen. Joo, mä näytän katsojille. Täällä ottaa tähän katsojat. Vartiinko, ettei Aksi ei katso. Joo. Näytän tän pullon. Vain katsojille. No niin. No niin. Nyt Nyt Nikke näytti ja mun pitäis siis arvata. No, mitä se maistuu? Tää maistuu mä veikkaan, että tää on joku metamuuni tai oranssi. Okei, eli jommankumman veikkaa. Joo, jommankumman. No kumpi? Metamuuni. Ei, tää on Blue Raspberry. Oho! Aika yllättävä. Joo, nyt ne loppui. Ja sitten sä voit laittaa mulle vähän. Okei, katsojat. Nyt Akseli laittaa sitä. Eikä pitää valottaa. Mikäköhän se on? Ja tässä videossa me ei saada tällä kertaa ottaa samoja primeja. Koska, niin, no en mä tiedä. Se olisi muuten aika sketsi. Ota Nikke, Meditoin. Ja samaan aikaan editoin. Se on siis tämä. Okei, saan katsoa. Et vielä. Tää. Nyt saa kattoo. Tää ihmettä. Mä tiedän jo. No. Harmi kun mä en oo tätä paljon maistunut. Lemon lime tai se... Mikä se orangi oli? Sen Lemon nimi oli vaan Orannike. En mä nyt jaksa suunnata. Joku oranssi. Mikä se? Sen nimi on vaan Orannike. Lemon lime prime. Ai se on se. Oikein. Yes. 1-0. Elikkä nyt... Mulla on tuolla. Joo siis. Nyt on siis, että Blue Raspberry ja Lemon Lime on käytetty. Eli nyt kaikki muu... Eli nyt niitä ei saa enää käyttää. Niin. Ja otetaanpas pieni paussi. Kääntyä. No niin, Nikke nyt. Noniin, eli mä valitsin tää. Ja ehkä se nyt voi olla. Noin. Tuo se pillin vielä. Se on ihan... pilli. Vai onks tää sitten se oranssi? No, veikkaus. En mä vielä veikkaa. Mä vähän maistan. Mä en oo yhtään näitä normimakuja maistanut. Tää voi olla metanon oranssi tai Tropical Punch tai sitten se
Mikä se oli vielä? Veikkaisin, että on Tropical Punch, Metamoon tai mitä? Tässä on se. Niin. Eli mikä se on? No sanotaan, että Mikä se on se on sitten se Metamoon. Just niinku viime hetkellä vaihoit vai? Joo. Okei, sä oot oikeassa. Siis se oranssi ei ole väärä vastaus, mutta Metamoon on oikea. Hyvä. Hyvä. Eli tilanne on 1-1. 1-1. 2. No niin. Mä menen nyt laittaa Nikkelle vähän juomaa. No niin. Nyt Akseli laittaa niitä limuja tai primeja. Oho, vahinko. Vähän lipsahti. Oho. Nikki, mun pitää nyt kääntyä. Okei. Mä tiedän mikä se on nyt. Se on se oranssi, koska tietysti se ottaa sen, koska mä en oo maistanut sitä. Sun pitää sitä arvata. Joo. Saanko se nyt kääntyä? Ei vielä. Nikke, No. sä käänsit tän. Oho. Voi. Se on siis tämä. Ja älä vielä kato. Koska mä laitan sen. Perhana. Noin. Se on nyt kääntyy. Ja